Ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, aiheena skanneri ja sellainen skanneri, joka ei tarvitse tietokoneetta skannatessa. Mulla ei ole sitä nyt sen näyttää mallia siitä, mutta se on tämän mittainen, eli hyvin arkin niin kuin pituussuuntaan voi skannata. Ja tämän mainio apuväline vanhojen kuvien tallentamiseen sellaisesta albumista, missä kuvat on liimattu kiinni. Ja sillä saa myös kaltevalta pinnalta kuvat talteen. Ja minkä tahansa, mikä nyt leveys vaan siihen riittää. Tämä perustuu muistikorttiin, joka on se kaikkein pienin SD-kokoinen, tai oliko se keskimmäinen, joka sitten laitetaan adapteriin, joka työnnetään tietokoneeseen, joka lukee ne kuvat sitten, mitä sinne kanneriin on kertynyt. Näitä aika vähän vielä, ei kovin paljon ole paljon näkynyt, mutta se on tavattoman hyvä siitä, että se mahtuu melkein taskuun tai no jotenkin näin, että se on kevyt siirrellä ja se pystyy kannaamaan aivan niin kuin isommalla kannerilla. Siinä on toisella puolella semmoinen tietynlainen harja ja toisella puolella on rullat, joka ohjaa sitä, että se menee koko ajan suoraan näin. Ja se tallentaa sen, ilmeisesti oliko se JPG-muotoon, josta se pitää sitten tietokoneella siirrellä ja muokata haluttuun muotoon. Tämä on kampakanneri. Mutta siinä on myös muitakin nimiä. Ja se toimii paristoilla, näillä kaikkein pienimmillä paristoilla. Niitä on siellä 4 kappaletta sormiparistoja. Ja muutamissa näissä kannereissa on myös tämä johto, että ne voi sitten kaapelia pitkin siirtää nämä tiedot tietokoneeseen. Mutta muuten se tapahtuu näin, että otetaan muistikortti pois sieltä ja puretaan se tietokoneella, eipä muuta.